Make, loistava voitto. Cup-mestarit, miltä tuntuu? No totta kai ihan mielettömän hyvältä. Tämä peli oli, ei ollut helppo peli meille, mutta kyllä me kaikki me annoimme ja varmasti kaikki näki se, että tänään pelattiin kyllä ja mun mielestä ihan täysin ansaittiin voittoa. Nyt on tämä kaulassa, niin ihan mieletön fiilis. Miten sulle henkilökohtaisesti paluu klubiin ja heti nostelee pyttyä? Onko se vaan mikä tulee sun mukana? Ei. Kyllähän nyt täytyy sanoa, että semmosia äijii ympärillä, että ne on jeesannut. Tänäänkin mä tulin tokalle puolelle tuonne vähän häslään ja kattelin vaan, minkä taso kavereita tässä vierellä on, niin oli helppo pelaa. Ja totta kai tää on, jokainen pelaa joka klubissa, niin pelaa täällä, että on voittamassa näitä. Ja se on sen taso, mikä meillä pitää ollakin. Ja tänään me annettiin kaikkea, me näydyttiin meidän tasoa ja kuten sanottu, nyt on kaulas mitali. Kyllä. Mites Toni, annoitte sitten silleen vähän champagne suihkuu tuo? No annettiin meidän juomapulloissa, niin se ei kyllä voi sen sanoa, että ennen peliä ei ollut mitään champagnea niissä juomapulloissa, mutta mä veikkaan nyt kun Toni, mä en tiedä missä se on, tuossa se vielä on, mutta eiköhän päästään tuonne sisään koppiin, niin yritetään nyt tehdä uudestaan se jollain, mitä sieltä löytyykään, mutta Tonille totta kai tosi hienoa, että hän sai tämän nyt tähän näin ja tästä sitten on hyvä jatkaa eteenpäin, vielä on kautta elänyt. Kiitos Make, onneksi olkoon, hieno suoritus. Kiitti paljon.